Moikka! Mun eka video mun omista kasvoista. Kun mä oon tottunut YouTubessakin videoa kuvaamaan niin, ettei mun kasvot näy. Ja mä en tiedä kuinka hyvin ääni kuuluu, mun pitää sitäkin nyt opetella. Mut tosiaan joo. Eka TikTok-video, jossa mä puhun ja tosiaan mun olisi tarkoitus. Ja varmaan YouTubeenkin omalle kanavalle, niin löytyy samalla nimellä kuin tämä. Että tosiaan ajattelin ruveta puhua enemmän noista kristillisistä asioista. Siis ihan näin niin kuin yleismaallisesti. Tarkoitan siis sitä, että kaikille, näin niin kuin kaikille sopivasti, mutta tosiaan kristillisistä asioista. Ei ihan siis pistä tattua asiasta. Mun pitää tosiaan opetella. Haluan nyt olla vaan tässä ekaa kertaa ihan rehellinen, että ekat videot menee varmaan tälleen ja jossain vaiheessa mä kehitän jonkun skriptin näihin. Mutta sitä mä haluaisin. Ja tarkoituksena olisi, että jakaisin muistakin asioista. Mutta se tulee erikseen jokaisessa videossa. Moro!